Nyt on suihkussa käyty ja ennen kuin alkaa mopo keuliin kommenteissa, niin listen to me and listen to me. Kuuntele mitä minä sanon nytten ja paina se mieleesi ennen kuin lähtee kommenteissa keuliin. Niin minä lainasin rahaa. Eli minä lainasin rahaa, että sain nämä tuotteet testaukseen nytten. Eli lainasin rahaa, lisin tuntemii. Lainasin rahaa, ennen kuin lähdette keuliin siellä kommenteissa, että kuka sulle tommoset hommas? Minä lainasin sitä rahaa. Raha pitää aina maksaa takaisin, jos lainaa. Näin. Mut lähdetään testaamaan sitten, odotan innolla tätä testiä nytten sitten. Lähdetään ensimmäinen testaan. Nää on tämmösiä pikkupusseja vaan, nää on 235 grammasia pusseja nää kaikki. Mun mielestä nää oli 235 pussi. Tää on tää, tuo yksi pussi on 350 grammaa ja kolmas on sitten 230 grammaa, mutta lähdetään sun ensimmäisen tuotteen niin kuin tähän testaukseen. Noin, nyt on pussi auki. Hyvin tuoksuu tämä systeemi. Ja odotan innolla, että mitä nämä maistuu. Nämä on tällaisia. Joo. Yllättävän hyvä, ihan hyvä veto oli. Näissä tulee se tietty. Maku on ihan jees. Eli makuina meillä on tämmöiset chipsit on nytten testissä. Lime, rose pepper. Kyllä se lime tulee sieltä, semmoinen limen vivahkuus täällä on. Se tulee niinku viiveillä se lime tässä. No. Ihan jees makuinen. Joo. Ihan hyvä. Ihan jees maku on. Kyllä on hyvä. On sellainen raikas ja hyvän makuinen on sitten. Oli taas kahvia. Saadaan suuta vähän. Ehkä kahvi ei ole tähän paras suuputsaus. Lähdetään katsomaan seuraavaa tuotetta. Mitä mä layoutissa sanoisin ihan nyt. Jees, tommonen toi layout tohon kuvaan. Nyt lähdetään sitten kattoon seuraava pussi. No tää vähän yllätti. Tämmösiä lastuja. Näistä tulee mieleen heti toi ranchi. Ehkä räntsi tulee näistä mieleen, näistä sipseistä. Ja nää on paprika, mikä tää oli? Paprika Sour Cream Crisp. Joo. Ihan pikkusen erilaisempi kuin toi raikkaampi toi lime. Tää oli raikkaampi tämä. Tää oli raikkaampi pussi. Toi kuin tämä. Mut ei tää mikään huono sipsi ole tämäkään. Hyvin tulee paprika ja sour creami maistuu näissä sipseissä. Maistuu mukavasti. Näistä sipseistä semmonen mukava uutuus on nämäkin. Mm.
Joo. Ihan ok, tota, maistuva on. Aika voi, vaikka paprikaiden maku toi on toi sipsi, mutta lähdetään sen vielä kertaalleen sitten kerta kolmas. Mitähän, tätä mä odotan innolla, tätä. Tää pussi on ihan mulla ihan jees. Avataan pussi. Noin. Tää tulee hyvä tuoksu. Hei, tästä pussin sisältä, kun tätä haistelee, tätä pussin sisältöä haistelee, niin täältä tulee vähän niin kuin semmoinen kuin hot rotti mieleen, ne hot rot renkaat tulee ensimmäisenä mieleen näistä sipseistä. Tää sipsi on tän näköinen uutuus. Mm. Ja sipsinä meillä on crunch. American sour cream. Kyllä voin sanoa, että nyt on kyllä sipsiä. Voin kyllä sanoa, että nyt on semmonen. Ilmavuutta on ihan tarpeeksi. Nää on vivahteina, nää olis kuin vähän kuin niitä hot rod renkaita söis ja näin haju, ainakin tuoksu oli vähän sen tyylinen ja hyvin toi tulee toi American Show, toimii hyvin näissä toi se American Show Screen. Toimii kyllä ihan loistavasti. Otetaan tähän nyt. Tässä on nämä sipsit sitten. Tällaiset kolme sipsiä nyt on sitten lime. Ja sitten on tämä crunch, sitten on tämä, ja sitten on tämä, niin erilaiset on sipsit, kun näette, niin kolme kovaa erilaisuutta on. Kyllä on nyt vaikea, vaan kyllä voin sanoa, että tämä on sellainen raikas, jos ei halua liian mausettua sipsiä, niin voi ottaa tämän raikkaan sipsin, joo. Jos haluaisi vähän semmoista toisenlaista, niin jos haluaisi vähän niinku Rantsin tyylistä, Rants is the back tyylistä sipsiä, niin otetaan sitten näitä sipsejä. Jos halutaan jotain ihan erilaista, ettei ihan ton tyylisiä sipsejä, mitä noi kaksi on, vaan halutaan ihan jotain muuta, niin sitten otetaan tällainen. Tämmönen crunch. Mä voin sanoa, että kyllä tää on kyllä niin erikoinen sipsi, että tää on nyt niinku, kyllä mä kallistun näihin, kyllä mä voin sanoa, että jos halutaan jotain raikasta, niin silloin otetaan näitä sipsejä. Mut jos halutaan jotain vähän niinku jotain muuta, ettei tuommoista toisenlaista, niin otetaan sitten näitä, niin kyllä mä nyt kallistun sitten, että Tää on 5/5 ehdottomasti, hyvin suunniteltu ja hyvin tehty. Tää tekstuuri mua viehätti justiin, tämä sipsin tekstuuri mua viehätti, tämä uutuus, kun tää on tällainen erilainen, ettei ole aina samanlainen, kun ne sipsit on aina sitä samanlaista, samanlaisia, muodoltaan samanlaisia, niin tää oli hyvä tekstuuri tämä ja ilmavuutta mukavasti ja oli semmoinen hyvä uutuus ja on hyvä makuvalinta tähän sipsille. Kyllä suosittelen, vahva suositus on. Mä sanoin, että 5/5 ehdottomasti. Tämmöinen erikoisuus ja uutuus hyvä on. Ja sitten kyllä mä voisin sanoa, että nämä on kyllä sitten molemmat semmoiset 4/5 on sitten tässä ja tässä näin on. Molemmat on 4/5. Nämä on ihan muuten ihan, nämä on ihan hyviä sipsejä nämä, mutta nämä oli nämäkin semmoiset
Raikas tuulahdus oli tämäkin sipseissä. Ehkä limenmaku olisi saanut olla enemmän näissä sipseissä. Näissä sipseissä vähän ehkä limenmakua vähän enemmän, mutta... Joo. Ihan 5/5 sipsit on ihan jees sipsit, mutta kyllä tää oli näistä poikkeuksellisesti niin kuin meikäläisen suosikki oli nämä ehdottomasti. Tää on niin uutuusta ja semmoista ilmavan hyvää ja tosi hyvä. Voin sanoa, että on hyvä. Kyllä 5/5 ehdottomasti. Joo. Ei muuta kuin oikein hyvää illanjatkoa. Siinä oli sipsin maistelua kerrakseen ja tollaista. Ja tossa mä kattelen samalla tässä vähän tota, miltä näyttää GoPro Hero 10 testivideo. Mutta ei siitä sen enempää, niin... Ei muuta kuin mukavaa illanjatkoa teille kaikille ja näillä mennään. Kyllä on ihan, kyllä, nyt on semmoinen, nyt voin suositella. On kyllä erittäin loistava. Wow. Mut joo, ei tässä sen kummempaa, niin nyt näihin kuviin ja näihin tunneleihin.